Koetteko, että joulukausi on alkanut? Kyllä vaikuttaa siltä, koska tuu kuusenkin pystyttivät tuo. Joo, kyllä kai. Ja munkin tuttava on sanonut, että 3 viikkoa on jouluun, mutta on sitä 4 viikkoa vielä. Ja minä en ole enää oikein jouluihminen, mitä vaan perheen kanssa joskus juhlitaan. No ainakin joulukuusen tuohon toivat justiin se, kun minä tulin, niin nostivat. Niin kyllä se perjantaina avajaiset, niin kyllä se vähitellen alkaa. Mutta aika aikaisinhan se alkaa minusta nykyisin. Mitä silloin, kun minä olin lapsi, niin ei sitä ollut näin aikaiseen. Aiotteko itse hankkia kuusen? Ilmeisesti en, koska minä yksin asun, niin se tuntuu jo vähän turhalta, yli 90 vikkeen, niin sitten on sitä kuusta pietty niin monta kertaa, että se alkaa riittää. Ei. Meillä ei ollut moneen vuoteen, 20 vuoteen, kun on allergisia lapsia, vaikkakin aikuisia, niin kuudesta on tainnut lyöpä olla, mutta olen kynttilöiden ystävä. Nyt jo poltan kynttilöitä. En. Minä yksin asun ja mulla on joku 38 neliöä asunto, niin semmoinen pieni sähkökuusi ikkunalla. Se on sitten joulua mulle. Entä mitä mieltä olette? Aito vai tekokuusi? Aito kuusi. Se on ehdoton. Kyllä ne on niin pölypesiä ne keinokuuset. Kyllä ehdottomasti aito kuusi. Jos ei sitä voi pitää, niin sitten ei mitään kuusta. No aitokuusia se tietysti olisi mukava, mutta kun ei ole mahdollisuuksia, kun on pieni asunto, niin se ikkunalla menee sitten se sähkökuusi. Aitokuusia se olisi ilman muuta kynttilät oikeat. Tässä joku sähkökynttilät. Niin. Mutta se on tyydyttävä meikäläisen siihen, mikä on nyt mahdollisuus laittaa.